sain vuonna 1952 olla isän mukana, kun hän osti ensimmäiset koneensa. Ja tietysti oma kotitalo. 1953 oli sitten ensimmäinen kesä siellä töissä. Ja perhe yhdessä oli tukemassa sitä yrittäjyyttä. Aika meni eteenpäin ja tuli myöskin sitten itse yrittäjäksi. Isä väistyi ja 27-vuotiaana ryhdyin sitten toimitusjohtajaksi ja yritys siirtyi sitten myöskin minulle siltä osin. Vaikka näitä luottamustehtävät ovat vähentyneet, niin siltikin olen toiminut avoimesti yhdessä yrittäjäjärjestön kanssa. Jo 1993 kannan yli 2 vuotta ottavan puhelinta. Kävin satoja keskusteluja, jotka jotkut sitten päättyvät jopa itsetuhoon. Mikä on yrittäjä tärkeä silloin, kun hätä tulee vastaan, on se, että hän ei itse pääse siitä ongelmasta ulos. Taloudellisiin ongelmiin voidaan aina puuttua, joko se johtaa sen toiminnan päättymiseen tai uudelleen järjestelyyn ja muuhun. Mutta siihen henkisen parantumisen on se suurin ongelma usein se, että yrittäjä ei itse anna itsellensä anteeksi, että on tehnyt virheen. Ja jos ei anna itselleen anteeksi, niin on hyvin vaikea kasvaa uudestaan elämään eteenpäin, joko yrittäjänä tai sitten työntekijänä tai jossakin tehtävissä. Se täytyy unohtaa. Me teemme kaikki elämässämme virheitä. Me joudumme useanlaisiin sattumuksien kohteeksi, tahtomattakin. Mutta on pakko luovuttaa niistä pahasta olosta ja rakentaa uutta päivää uudille arvoille, näistä entisistä rikastuneina, ei katkeroituneina.